Miksi aina voisi olla sunnuntai, eks niin? Nytten pari hienoa sointua ja tätä tekniikkaa, mitä mä tässä käytin tai ajatustani, siitä on tarkemmin tuossa edellisessä videossa ollut, jonka nimeksi taisi tulla Vähempi on enempi. mulla on G-duuri sointu. Sitten mulla on D-molli 7 sointu. Eli D-molli 7 sointu on ykkös sormi ottaa nämä ykkös- ja kakkoskielen ja sitten tuohon tulee kolmoskielen kakkosväliin. Ja toi D-kieli on vapaana, eli nämä 4. Ja sitten oli F-maisointu. Tästä on ollut ennenkin puhetta, jos jättää ton F-duurista, puolipaareista, ton ohuimman kielen pois, soittaa vapaana. Niin nämä 3 sointuu. Ja sit otin vielä yhden sussoinnun. Mikä on sussointu? Mä lisään tohon G-hen, G-duuri otteeseen tonne pikkurillin tohon kolmoskielelle. Ja tää on C-sus4 oikeastaan. Ja mitä nämä sussat on, niin niistäkin on tullut tehtyä video, mutta sus on joko sus2 tai sus4. Ja sen saa skaalasta. Eli G-duuriskaala, Y, K. Tuossa olisi kakkossussa. Ja sitten 3, 4. Eli tolleen voi niin kuin skaalasta saada näitä. Ja tässä tämä tekniikka. Jos huomasi, niin tässä on melodiaääniä. Impro. Niin voi itse kokeilla, niin nämä soinnutkin on ihan hienot, vaikka soittaisi tälleen ilman melodia, mutta jos ei näppäilystä vielä mitään tiedä, niin ottaa ihan järjestyksessä. Joo, ei muuta kuin treenaamisiloja ensi kertaan. Uusien aiheiden kanssa. Moi moi!